Mä sanoin hipan noin S. Hipan noin S kuole. Vitsi kuole ruus. One op 4 remaining. Okei, okay, you have entered an enemy controlled area. Leave now. You have been spotted by hostiles. Oh? Fall back. Friendly is victorious. Hostiles Hai. Eliminated. Ja joku suku. Hyvä kun sanoit. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You will be detected. Back yes. Auto tarvissa. Ei! Cover me! Reload! Se meni idioreen toi kapteeri, kun mä räjäytin sen pomoisaan. Wow! Kauhee! Insta haulikko naamari. Tosi portaiden yläpäässä. Selvä. Asterix oli viimeksi. Tuli sängyn lähellä. Jaa. Mitä ne on? Tässä edessä. Tässä heitit tonaatisilla, et varmaan kuulee olemassa. You must recover the diffuser. Mira on käytävä. Ihan levy. Siinä ei näkynyt. Sit siellä perällä oli vaan sieltä, en tiedä ketä. Pena, missä sä oot? Katolla. Meillä on defu aal sisällä. Ponnussa wow. Yksi. Meidän B-ikkunalle. Mun mielestä on kummakki siellä niinku. Joo joo, meeting, joo mä ajattelin rauhumaan. Meeting on tyhjä. Konnussa yksi, lesio konnussa. Ja Mira on ihan paska. Mira kuoli. Lesi kuoli. Originaal russu toimii. Step. Nice. Okei. Okay. Mulla ei oo tronei. Adminis vai? Eihän niillä oo pulsee. Ei. Okei, hyvä. Mä pistän tähän kiinni. Kapkani kuoli administa. Yes. Puski mut, puski mut. Joo joo, joo joo. Miks et sä murannu sitä aikasemmin kohdeen? Mä nää. Perkele. Yritikö yhtä hienoa? Oh! Down to one friendly. Huh. Oppa! Oppa! Sori! Ei mitään. Vittu, että oli muuten refleksistä. Leikataan, renderöidään ja lähetetään WhatsAppiin. Äijät fiidaa kyllä aika nätisti. Frosti on varmaan siellä huukkahi vieläkin. Tai pilis. Siin se makas. Makaa vieläkin. Oh, mä en näe, se oli keskellä. Mä luulin, se oli siinä oikeella. Se oli keskellä vittu lattiaa. Mielenkiintoinen paikka maat oli kyllä. Joo, en mä olettanut. Se toimi siellä. Tulee varmaan joku muukin. Mä asun kanssassa. Always baby. Nyt toinen reikä. Osuttu tossa. Siellä on yksi siinä prone sikkuna edes. On oh, joo, vittu, just tämmösen seinällä. Siellä on äsken. Monty lähti. Joku lähti. Siellä on vieläkin. Hyökkäys tästä kotiin. Yes. Siinä musta stoksilla tulee pänti.
Tiedit. Varauta. Osuttu johonkin petruumissa. Pinkka puffi. Maestro lähti saiteelta. Petruumissa joku. Fireplace se rappu siis yks. Kuoli. Pitäisikö raporttaa melkein kaksi? Joo, sieltä se tuli. Homo. Siis oli. Se oli siellä B-saita. Roofis vie. Joo. Mä koitan tulla pöytä tai plänttää. Plänttää. Nice. Yksi kirjasto. Kirjasto alle 50 pinnaa, hei dokkaipi. Jep. Tuli viinistä ovesta sisään vissi. Mennään rikki. Kuoli dokkaipi. Dokkaipi kuoli. Yes. Sofia sisään B:llä. Ja sit yks on B:llä pitkällä pihalla. Yks on täällä A, vai kaks itseasiassa? No yks on B:llä, no mä koitan roteesin A main stairsailt. Ei kun B:llä siis. Muski älä mene siitä. Älä, älä. Ei oo hyvä. Me alas vaan. Älä veti 16. Mets se sinne. Mä sait vitsi. Aalo sisällä. Mä tapoin aalt yhä. Joo. Okei. Okay. Toinen aalo. Toinen aalo. Mä näin sen vilauksen. Muski rotaa ylös ja kierrä piiniä. Piiniä. Länttä saa. Tarvinnu. Siitä alas. Yksi jäljellä. Ja sit siihen piinin portais. Mulla ei mitään haju sit vikasta. Piinis jossain. Puski mut. Se on viinis. Keskellä viiniä. Keskellä viiniä. Keskellä viiniä. Tuupi. Nice. Oikee. Leikko. Nice. Easy. Elasta ei oo tieto. Elaa libarus. Libarun käytävällä. Okei. Okay. Master oli diningis. Master on diningis. Master diningis trophy smokes. What? The smoke trophies. Mä voin hypätä keittiön hatsista, jos joku puskee samaan aikaan trofeja. Joo. Juu, no niin. An. Nyy. Tee. Ny. Se on siellä perällä. Ei, vika trofi. Länttää hipana. Protect me, cover me. Do things for me. Okei, cool. Mä oon saitil, by the way. Tässä se on, tässä mä tiipäkkäs sitä dokkamaa, et... No... Jos sä... Just tolleen, hyvä! Otitte henkisen... Otitte pulustakin henkisen yliotteen, kun se ei saa sanottua mitään. Porattiin tiemme pulun mieleen.